Eli nyt tänään kun tehdään teidän neljän kaapustus kahden muun pojan kanssa, niin toppiaika julkaistaan sunnuntaina leirin päätöksessä ja se toppiajan pelaaja pääsee suoraan sen Losannin nuorten olympialaisiin pelaa 3-3 turnausta ja siellä tehdään sekoitetut joukkueet eri maista. Eli Suomen ykkönen pääsee suoraan ja kakkonen ja kolmonen menee aikavertailun maailmanlaajuisessa. Lähettäjä, joka kertoo teille, kun te lähette. Ja samalla lailla sinne samaan päätyyn ammutaan eka kiekko ja vikakiekko samalla lailla samaan päätyyn. Ja te saatte itse päättää, mistä kohtaa lauotte tavoitteen saada kiekko maaliin. Voitte ampua kaukaa, voitte ampua läheltä. Miettikää itse, mitä kautta saatte parhaan vauhdin. Sitä seuraavaa kiekkoa kohde, minkä viette lasten toiseen päätyyn. Lopussa on sitten tämä tietenkin tuo toisen päädyn vikakiekko. Ammutaan myös samaan maaliin kuin tuo vikakiekko, niin sitä pääsee ehkä vähän sitten miettimään, miten tuo kannattaa ratkaista. Ja sen vikakiekon jälkeen vielä luistelkaa loppuun asti se maaliviiva yli. Kello lähtee silloin pois päältä, kun eka luisti on sen viiva yli. Eli aika lähtee päälle siitä, kun se coachi lähettää teidät ja aika loppuu, kun luistin on sen viiva yli. Ja jos jokainen kiekko menee sisään, ei tule aikasakkoja. Eka kiekko samalla kuin eilen, ekas kiekossa tulee sekunti. Toisessa kiekossa tulee 2 sekuntia lisää. Eli jos 2 aikasakkoa tulee, niin sitten se 3 sekuntia. Eli se aina vähän niin kertaantuu sitten se määrä.